Moi! Hei, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä puhun aiheesta, joka koskettaa koko autoalaa ja erityisesti korjaamoja, huoltoyrityksiä ja sitten tavallisia autoilijoita. Väheneekö sähköistymisen myötä muilta korjaamoilta kuin merkkikorjaamolta työt? Ja onko tämä sattumaa vai ihan tietoisesti valittu suunta? Tämä asia tuli mulle eteen tässä muutamia päiviä sitten, kun mulle tuli sähköpostiin Subarun lehdistötiedote, jossa esiteltiin Subarun uusi Safe-turvaohjelma. Ja se nyt lanseerattiin vuonna 2026 alussa kaikille uusille Subarun sähköautomalleille. Tässä paketissa on aika paljon semmoisia elementtejä, jotka kertovat paljon, että mihin suuntaan koko autoteollisuus on menossa. Käydään nyt näitä faktoja vähän läpi. Subaru toi Suomeen nyt tämän Subaru Safe-turvaohjelman, joka tarjoaa sähköä autoilijoille jopa 10 vuoden tai 200 000 kilometrin turvan. Turvahan ei ole täysin automaattinen ja ehdoton, vaan sen säilymisen ehtona on, auto huolletaan valmistajan suositusten mukaisesti valtuutetussa Subaru-huollossa. Jokaisen määräaikaishuollon jälkeen aktivoituu uusi 12 kuukauden tai 15 000 kilometrin turva, ja tämä ketju voi jatkua siihen asti, kunnes auto täyttää 10 vuotta tai sitten mittarilukema on 200 000 kilometriä. Tehdastetakuun päätyttyä järjestelmä aktivoituu automaattisesti, eikä asiakkaalta vaadita mitään muuta kuin huoltojen teettäminen oikeassa paikassa. Voiko tämä kertoa siitä, että akkuteknologia on vihdoin kehittynyt riittävän kestäväksi ja luotettavaksi? Nimittäin tätä 10 vuoden turvaa sitähän ei myydä ihan kevyin perustein. Ja autovalmistajat ihan takuulla tietävät ja ovat laskeneet, millaisia riskejä ja kustannuksia akustoihin liittyy. Jos taas ne autotehtaat näkisivät, että akkuteknologia on edelleen arvaamatonta tai vikaherkkää, niin näin pitkiä turvaohjelmiahan ei myönnettäisi. Mutta käytännössä tämä tarkoittaa kuitenkin sitä, että jos haluat pitää tämän turvan voimassa, niin sinun on käyttävä vain ja ainoastaan merkkihuoltoa. Ja sitten jos viet tämän normaalin tehdastakuun jatkeeksi, eli tämän jatkoturvan aikana muualle kuin merkkiliikkeeseen, niin tämä turva katkeaa. Valinnanvapaus ihan selkeästi kaventuu, vaikka paperilla valinta on edelleen voimassa. No tämä nyt ei ole tietenkään pelkästään Subarun ratkaisu, vaan laajempi trendi, ja näitä vastaavan tyyppisiä ratkaisuja on sitten muillakin merkeillä. Pitkät takuut ja huolloista aktivoituvat turvat kulkevat käsi kädessä sen kanssa, että valmistaja haluaa pitää asiakkaan omassa verkostossaan mahdollisimman pitkään. Koska sähköauto itsessään muuttaa huoltobisnestä merkittävää. Ei öljynvaihtoja, ei jakohihnoja, ei pakoputkia eikä turboremontteja. Mä näin vaan niin kuin muutamia ensin mainitakseni. Jos sähköauto toimisi täysin vapaassa kilpailussa ilman sitovia ehtoja, huoltoliiketoiminta vähenisi väistämättä näissä merkkiliikkeissä. No tässä kohtaa valmistajat ovat olleet sitten kaukaa viisaita. Kun mekaanisen huollon tarve vähenee, asiakas sidotaan huoltoverkostoon muilla keinoilla, takuilla, ohjelmistoilla ja yhä enemmän datalla. No tämä data, tämä viekin sitten kehityksen ihan toiselle tasolle. Nimittäin tulevaisuudessa ja osittain jo nyt autot keskustelevat jatkuvasti suoraan tehtaan kanssa. Auto lähettää tietoa huoltotarpeista, vikakoodeista, akun kunnosta ja ohjelmistopäivityksestä valmistajan järjestelmiin. Samalla tieto välittyy suoraan merkkiliikkeille ja huolloille. Ja joissain järjestelmissä auto saattaa jopa ehdottaa valmiiksi sopivaa huoltoaikaa, jonka autoilijan tarvitsee vain hyväksyä yhdellä painalluksella. No, tätä markkinoidaan helppoutena ja totta kai se on vaivatonta. Ei tarvitse muistaa huoltovälejä, ei etsiä aikaa ja ei vertailla vaihtoehtoja. Mutta samalla on syytä pysähtyä ja kysyä, hyötyykö autoilija tästä oikeasti vai hyötyykö ennen kaikkea valmistaja ja sen huoltoverkosto? Kun auto kertoo itse, milloin huolto tehdään ja minne se varataan, jääkö aidolle kilpailulle enää tilaa? Kuinka moni uskaltaa tai jaksaa poiketa tästä polusta ja viedä auton muualle, jos tietää tai epäilee, että takuu tai turva voi vaarantua?
Tässä kohtaa helppous voi muuttua huomaamattomaksi ansaksi, jossa autoilija on kyllä tyytyväinen, mutta samalla täysin sidottu yhteen toimijaan. Tähän liittyy myös yksityisyyden suoja, josta puhutaan vielä yllättävän vähän. Mitä kaikkea autosta kerätäänkään: ajotapaa, nopeuksia, kiihdytyksiä, lataustottumuksia, ajankohtia ja sijainteja. Teknologisesti kaikki tämä on jo mahdollista. Vaikka dataa kerätään usein perustellusti huollon, turvallisuuden, kehityksen nimissä, jää avoimeksi kysymys siitä, että kuka tietoa käyttää, mihin tarkoituksiin ja kuinka pitkään sitä säilytetään. Entä jos tulevaisuudessa jokin ajotapa tulkitaan takuun kannalta ongelmalliseksi? Voiko aggressiivinen ajotyyli, toistuvat pikalataukset ja tietty käyttöolosuhteet johtaa siihen, että turva mitätöityy tai vastuu siirtyy autoilijalle? Missä kulkee raja normaalin käytön ja väärän käytön välillä ja kuka sen määrittelee? Näiden riippumattomien korjaamoiden näkökulmasta tämä kehitys on haastavaa, jos diagnostiikka, ohjelmistot, huoltohistoria ja jopa huoltoaikojen ehdottaminen kulkevat käsikädessä valmistajan ehdottamien järjestelmien kautta. Mukana pysyminen vaatii yhä suurempia investointeja ja pääsyä suljettuihin järjestelmiin. Kaikilla korjaamoilla ei ole siihen mahdollisuutta. Osa erikoistuu, osa jää perinteisimpiin töihin ja osa jää väistämättä kehityksen jalkoihin. On hyvä kysyä, että kuka tästä kaikesta sitten hyötyy? Autovalmistajat hyötyvät pitkästä ja ennustettavasta asiakassuhteesta, jatkuvasta datavirrasta ja tasaisesta jälkimarkkinatuotosta. Merkkikorjaamot hyötyvät varmasta työmäärästä ja korkeammasta tuntivelotuksesta. Osa asiakkaista hyötyy aidosti, koska he arvostavat samalla helppoutta ja mielenrauhaa. Samalla pitkät turvat voivat kertoa siitä, että akkuteknologia on todella kehittynyt kestävämmäksi. Häviäjiäkin tästäkin löytyy. Nimittäin riippumattomat korjaamot menettävät pelivaraa, kilpailu vähenee ja hintatietoiset autoilijat maksavat pitkällä aikavälillä enemmän. Kun markkina keskittyy, vaihtoehdot vähenevät ja hinnat harvoin laskevat. Pitkä takuu ei ole ilmainen, vaan se rahoitetaan huolloilla, osilla, palvelulla ja datalla. Onko tämä kehitys väistämätön? Todennäköisesti ainakin osittain. Sähköistymisessä tarvitaan luottamusta, selkeyttä ja pitkiä turvia. Samalla pitkät takuut voivat olla merkki siitä, että akkuteknologia on saavuttanut uuden kypsyysvaiheen, mutta juuri näitä kysymyksiä on hyvä pohtia juuri nyt, kun valinnanvaraa vielä on, eikä vasta sitten, kun järjestelmät ovat lukittuja ja vaihtoehdot ovat kadonneet. Subaru Safe-ohjelma on hyvin rakennettu ja asiakkaan näkökulmasta erittäin ja äärimmäisen houkutteleva, mutta se on myös selkeä esimerkki siitä, miten sähköistymien takuut, huollot ja data kietoutuvat yhteen. Kyse ei ole vain tekniikasta, vaan vallasta, valinnoista ja yksityisyydestä. Jos olet autoilija, korjaamoyrittäjä tai muuten autoalalla, tämä on kehitys, jota kannattaa seurata tarkasti. Sä voit nyt laittaa kommenttikenttään, mitä mieltä sä oot tästä asiasta. Onko sun mielestä tämä aitoa palvelua vai asiakkaan huomaamatonta sitomista? Maksatko mieluummin mielenrauhasta vai pidätkö kiinni valinnanvapaudesta? Ja ennen kaikkea, onko riippumattomilla korjaamoilla tulevaisuutta sähköisten autojen aikakaudella? Tämä keskustelu kannattaa käydä nyt, eikä sitten vasta kun se on liian myöhäistä. Näin. Siinä tämmöistä pohdiskelua. Laita kanava tilaukseen, jos et ole vielä tehnyt. Mä alan tässä pikkuhiljaa niin kuin tasan ennenkin suunnittelemaan seuraavaa videoa ja sillä aikaa sun pitää katsella näitä kaikkia mun aikaisempia videoita. Ei muuta kuin mahtavaa päivänjatkoa. Ciao.